Moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä oon lähdössä ensi viikolla tuonne Karhunkierrokselle vaeltamaan ja ajattelin tehdä tämmösen videon nyt näistä vaellusvarusteista ja ruuista, mitä on pakkaamassa sinne reissuun mukaan. Oma varustelista on tässä ajan saatossa muokkautunut, on tullut tavaraa lisää tai sieltä otettu tavaraa pois, varusteet on päivittynyt, mutta tietyt asiat tietysti siellä pysyy sitten aika vakiona sitten noissa varusteissa, mitä aina lähtee mukaan. Ja näissä ei ole oikeaa eikä väärää tapaa näissä listoissa, että varmasti listoja on yhtä monta kuin on tekijöitänsäkin. Mutta joo, ajattelin jakaa vähän tätä videoa silleen, että käydään tässä alkupuolella läpi näitä varusteita, että mitä otan, miksi otan. Niinkään en nyt rupea esittelemään näitä tuotteita sen enempää, mutta jotain yleistä ehkä tulee jotain mainittua sitten niistä, mutta lähinnä nyt niitä varusteita ja vähän syitä, että miksi itselle tämä asia on hyvä. Ja sitten loppupuolella käydään läpi tosissaan ne vaellusruuat, mitä on ottamassa mukaan. Mutta ei muuta kuin tervetuloa seuraamaan videoa. Eli lähdetään liikkeelle kantolaitteesta. Mulla on ihan tämmönen perusrinkka. Tää on 75-litrainen ja tää on ollut kyllä tosi kätevä. Tää on mun ensimmäinen rinkka, mikä on tullut hankittua ja 12 vuotta on pysynyt ihan hyvänä. Just piti tässä pari päivää sitten, niin ompelin käsin tuolta muutamia saumoja, mitkä on ratkennut. Ja vähän koneella käytiin myöskin läpi, mutta muuten on ollut oikein pelittävä väline. Tää on Nord Ice-merkkinen rinkka ja tää on tosi tilaava. Täällä on hyvä tää alatasku. Tämmöiset erilliset irrotettavat sivutaskut tilaavat. Ja sitten hupussa on molemmin puolin tilaavat taskut myöskin. Ja samoin sitten tässä pääsee keskeltä tänne sisälle myöskin, niin aukeako tuo vetskari nyt tuolta mitenkä näin, niin täällä sisäpuolellakin on vielä tasku, että saa tähän läppään sitten myös jotain pientä. Mut joo, vaelluksilla on ollut käytössä tosissaan rinkka. Sinne saa riittävästi tavaraa ja on mukava kantaa. Mulla on tähän asti ollut vaelluksilla aina mukana teltta matkassa ja nyt hommasin sillä ajatuksella, että on jonkin verran nyt tulossa yksin reissuja, niin tämmöisen 1 hengen teltan. Tää on Naturhiken, oliko tää VID 15 malli, 1 hengen ultralight teltta. Ja painoa tällä oliko 1100 grammaa sitten. Täällä on sisällä teltta ja telttakaaret ja sitten tässä on erikseen tuo alusta sitten tälle teltalle sinne ulkopuolelle. Että huomattavasti pienempi kuin aiemmin on tullut kannettua semmoista 3,5 kilosta Hellsportin 3 hengen telttaa, niin tää on huomattavasti pienempi tietysti ja kevyempi sitten, niin tuo varmasti sitten lisämukavuutta sen puolesta sitten yksin reissuihin. Ja lisäksi ajattelin ottaa tarppikankaan mukaan, niin jos on sadepäiviä, niin on mukavampi sitten katoksen alla pitää taukoa ja sitten muutenkin näin. No telttaan mulla on sitten tää ilma-alusta, tää Expedin ilma-alusta, ja tää on kyllä huomattavasti tuonut itselle mukavuutta ja unenlaatua parantanut retkillä ja vaelluksilla, että pääsee ihan kunnolla normaalisti nukkumaan, eikä tarvi herätä siihen, että puutuu paikat. Eli ilma-alusta lähtee mukaan ja sitten toisena alustana mulla on nyt uutena tämmönen Naturhiken haitarialusta. Mutta solumuovinen siitä syystä, että jos tuo ilmatäytteinen syystä tai toisesta hajoaa, on sitten edes joku alusta alle. Ja toisekseen sitten mä laitan nämä päällekkäin sitten, niin tää solumuovinen suojaa sitten ilma-alustaa kiviltä ja oksilta ja kävyiltä, ettei mene puhki. No sitten makuupussi. Mulla on tämmönen 3 vuoden ajan makuupussi. Nord Sky-merkkinen. Tää on kanssa varmaan jonkun, olisiko 10 vuotta vanha pussi, mutta palvelee oikein hyvin edelleen, pitää lämpimänä. Ja tää on tosi iso pussi, että täällä on mukava nukkua. Että tää menee muun muassa se mun talvimakuupussin päälle ja on silti jää tilaa sinne, että
Ja pitää siitä huolimattakin lämpöisenä, vaikka sinne jää sitä ilmaa sitten väljyyden vuoksi. Mutta tää on mulla ollut sitten niinku myös mukana. Majoitepuoleen lisätäkseni vielä, niin useimmiten on ollut vielä tuohon nukkumissettiin sitten tyynymatkassa tämmönen retkimerkkinen tyyny. Mutta viime aikoina on todennut, että se ei oikein taho pysyä siellä pään alla kunnolla ja näin, niin en oo sitten enää ottanut, että sit mä nukun tuolla vaatenyssäkä pään alla. Mutta tää on ollut varustellistalla pitkään vielä mukana. Joo, siirrytään sitten näihin keittiö- ja ruoanlaittovarusteisiin. Eli kattilasettinä mulla on, merkkiä en muista, mutta tää on tämmönen yhden hengen, ehkä kahdellekin tästä keittää. Tämmönen onko tää 0,75 litrainen kattila ja siihen on tämmönen pikkupannu, mitä voi sitten kantena käyttää. Tää on ihan näppärä ollut kyllä. Polttimena mulla on tämmönen Trangian Spree-poltin. Ja siihen mä käytän marinolia. Tarkoitus on olla reissussa 8 päivää plus sitten varaan 2 päivälle vararuuat, niin otan näitä 2 pulloa matkaan. No sitten tolle Trangian polttimolle niin mulla on tämmönen Bushcraft risukeitin. Painoko tää jotain 50 grammaa, tää on tosi kevyt ja on sitten niinku tukeva alusta tälle kasattuna tietysti niin tälle Spree-polttimelle. Hommasin tommosen haitarimallisen tuulen suojan tolle polttimelle, mutta se painaa jonkun 300 grammaa, niin mä nyt otin kuitenkin ihan folioa mukaan ja ajattelin, että tästä virittää sitä tuulen suojaa, niin on sitten kevyempi, vaikkei nyt sikäli silleen grammoja viilaille, mutta joissain asioissa on sitten ihan mukava, niin kuin, missä pystyy kätevästi, niin ottaa sitten kevyempi vaihtoehto. Lisäksi sitten tolle pikkukattilasetille mä otan tän Trangian kahvipannun. Tarkoitus on keittää vedet reissulla, niin sitten siihen vedenkeittoon niin kuin lisäksi. Sitten mulla lähtee liotuspulloksi tämmönen pullo, mihin mä laitan noita kuivattuja ruokia. Ja sitten pari tämmöistä kenttäpulloa, litrasia nää on, niin niitä lähtee 2 kappaletta. Ja tässä oli ton suojapussi ton kattilasetin. Puukko lähtee matkaan. Lämpimille juomille kuksa. Tämmönen kupilka, vähän pitempi tää lusikkasysteemi. On pussiruokaa, niin voi syödä sitten pussiruokaa ja sitten luha varalusikaksi. Ja sitten otan tän tämmösen muovisen. Tää on kanssa kevyempi kuin kupilkan semmonen lautanen, niin siitä syystä tämmösen jopa 100 grammaa kevyempi taisi olla, kun punnitsin näitä. Niin. Ja sitten lähtee keittiöpyyhe, niissä on astioita kuivateltua. Ja pesusieni ja fairia pikkusen matkaa rasvasemmille ruuille, niin saa sitten kattilan puhistettua. Ja tietysti sitten tuossa kattilasetissä kulkeutuu tulitikut mukana. Näitä nyt toki on sitten muuallakin olemassa sitten tikkuja. Mutta tässä oli mun keittiö- ja ruoanlaittovälineet. Sitten vaihtovaatteisiin. Eli mä pakkaan mun vaatteet tämmöiseen 40-litraseen kuivasäkkiin tai pussiin. En nyt rupea esittelemään, mutta mä pakkaan sinne vaihtoalusvaatteita ja sitten tommoset urheiluliivit. Pakkaan sinne yhdet vaihtosukat. Mä käytän tuplasukkia, eli tämmönen merinovillainen alussukka ja sitten tämmönen paksumpi vaellussukka. Voi tuntua vähän hassulta kesällä, että on tuplasukat, mutta oikein mukavat on ja tää merinovilla pitää kyllä jalan kuivana ja ei pääse sitten hankaamaan, kun se alussukka ottaa sitä kitkaa pois ja näin. Mä en oikein noista pipoista kesällä välitä juurikaan, niin otan tämän buffin, että jos nyt sattuu, että vähän korvia tai jotain rupeaa paleltaa, niin sitten buffia huiville ja päähän jotenkin ja sit on sormikkaat. Sitten mä pakkaan mukaan tämmösen aluskerraston, housut ja paidan. Tällä on mukava nukkua makuupussissa. Aina ei pääse pesulle ja näin, niin ei ole kiva mennä hikisenä sitten tonne makuupussiin. Niin jos on kovin lämmin keli, niin sit voi vaikka ottaa pussia yöllä auki tai nukkua pelkästään tuolla
tuolla alusasulla, mutta se on kyllä mukava. Sitten lähtee yksi tämmönen mikrokuitu vaihtoteepaita. Tää mikrokuitu on kyllä hyvää kangasta, kuivuu nopeasti ja ei sitten haisekaan. Nyt mulla on nämä shortsit, millä mä kesäsin vaellan, mutta jommat kummat sitten menee tonne pussiin, retkeilyhousut tai sitten nämä shortsit. Sitten mulla on tämmönen välitakki. Tätä mä en pakkaa tonne, koska jos sitä tarvii. Ja no sitten tämmönen kevyt untuva takki. Tämä pakkaan tonne sisälle. Niin mulla on tämmöset Salomonin aika jäykät kengät. Oon hommannut nää viime kesänä tonne Haltin reissulle ja nää on niinku kivikkomaastoon oikein sopivat kengät, niin näissä mä nyt sitten kuljen. Ja sitten otan tämmöset wannabe crocsit leirikengiksi. Niin on aina mukava sitten vaihtaa kevyempää ja ilmavampaa kenkää alle leirissä. Ja lippis on matkassa ja sitten aurinkolasit. Aurinkolasit tietysti on matkassa. Ja vielä lisätäkseni niin lisäsin tuonne kuivasäkkiin uikkarit. Elikkä varsinkin näin kesäaikaan niin on mukava sitten, jos pääsee uimaan. Sitten mulla kulkeutuu tämmönen pussukka mukana, missä on vähän kaikenlaista varustetta. Tämmöisiä niinku varustehuoltoihin liittyviä varusteita, ilmastointiteippiä, narua on. Tää on hyvä niinku vaatteiden kuivattamiseen, saa siitä narua ja sitten jos tarvii tosissaan niitä varusteita huoltaa. No sitten on vähän lankaa, siellä on neula, muutamat napit löytyy. Nyt ei satu olemaan rautalankaa ja nippusiteitä, niitä mulla on yleensä kanssa mukana, mutta nyt en tiedä mihin ne on joutunut. Mutta siinä on niinku noita niinku huoltopuolen varusteita. No sitten on, en tiedä nyt onko Kuusamossa sitten yöt miten pimeitä, mutta jos on hämärää, niin on mukava, että on otsalamppu. Ainakin niinku huussissa käydessä, niin se on kuitenkin usein pimeä. Niin siihen sitten on varaparistot. Sitten on varaparistot myös tuohon kameran mikkiin täällä samassa. Sitten on sytytysraudat, tulitikkuja lisää ja sitten tamponeita, mitä sitten voi käyttää niinku syttyinä. Sitten siellä on tämmösiä niinku yleisiä lääkkeitä, kipulääkkeitä, kuumelääkkeitä, kyypakkausta, histekkiä, punkkipihdit. No imodiumiakin otin tuosta mukaan, jos nyt sattuisi, että tulisi syystä tai toisesta juotua luonnonvettä ja siitä saamaan sitten jonkun pöpön, niin on siellä. Sitten tietysti omat henkilökohtaiset muut lääkkeet sitten sinne kanssa. Sitten täällä on korvatulpat ja sitten tää tämmönen, että nukkuessa saa sitten vähän pimennystä, jos oikein häikii sitten silmiin. No tietysti hammasharja ja tahna on siellä. Ja hyttysmyrkkyä näin kesäaikana varsinkin. Niin. Ja sitten samoin tämmönen verkko, minkä saa sitten tuohon lippikseen niin päätä suojaamaan. Sitten en tiedä laitanko tätä tänne sisälle, mutta sitten on niinku retkipyyhe tässä. Voi olla, että se ei mahdu, niin joutuu laittaa se erikseen muualle. No näin naisihmisenä sitten niin tarvittaessa on sitten kuukautissiteitä ja pikkuhousun suojia. Ja sitten no nämä on ihan hyviä nämä kosteuspyyhkeet ihan kasvojen pesuunkin ja muutenkin jos haluaa vähän ihoa pyyhkiä. Ja sitten tietysti näitä tämmöisiä intiimipyyhkeitä on sitten mukava kantaa myöskin mukaan. Ja sitten käsidesiä on matkassa. Nämä menee tuohon helposti saataviin rinkan sivutaskuun. Ja sitten biohajoavaa saippua. Niin tällä voi sitten pestä kädet. Mä tykkään monesti sitten parikin kertaa päivässä pestä käsiä, varsinkin vessareissujen jälkeen. Niin on ihan mukava ton käsidesin lisäksi, varsinkin tälleen kun on tää hygienia muutenkin ollut vähän näin pinnalla niin sanotusti viime aikoina.
Mut joo, ja tietysti vessapaperia on tässä sitten pari rullaa lähtee matkaan, niin eipähän lopu kesken sitten. Se on ikävä, jos paperi loppuu reissussa kesken. Niin. Näillä. Mutta tässä on tää tämmönen tavallaan tämän pussin sisältö niin sanotusti. Joo, no sit vielä lisään tohon niin kameraan tai puhelimeen niin tämmönen puhdistuslappu sinne vielä. Sitten ensiapu varusteisiin, eli tämmöisillä pidemmillä reissuilla on kantanut vähän tämmöistä isompaa ensiapulaukkua. En nyt lähde sen enempää täältä kauheasti perkaamaan, mutta täällä on haavapuhdistuslappuja on tuolla ja tietysti haavataitoksia ja harsorullaa ja sideharsotaitoksia ja pinsetit ja sitten täällä oli kumihanskat ja on tänne lisännyt sitten laastaria ja rakkolaastaria ja pepanteenia ja mulla on tuolla tommonen Pepanteen silmätippa, jos nyt sattuisi, että jotain menisi silmään, niin olisi mukavampi ehkä semmosella vähän yrittää putsata, kun sit ihan jollain luonnonvedellä, mutta ainahan sen voi tietysti keittääkin sitten. Ja kolmioliinakin täältä löytyy ja tietysti sitten tuo avaruuspeite. Mutta tälleen nyt päällisin puolin niin tämmöiset varusteet täällä on. Suunnistusvälineisiin, eli tietysti alueen kartta, mihinkä ollaan menossa. Ja kompassi matkaan. En tiedä meneekö nyt hupipuolelle vai sitten toisaalta liippaa suunnistukseenkin, niin sitten kiikarit ajattelin mahdollisesti ottaa. Siinähän niitä nyt on varusteita. Mä lisäsin tonne vielä talouspaperia muutaman arkin. Eli siellä on majoitusvälineet, kantolaite, keittiöruokailuvälineet, suunnistusvälineet, hygieniavälineet, ensiapuvälineet, lääkkeet ja sitten vaatteet. Mutta tosissaan itellä tuo kamera kulkeutuu monesti näillä reissuilla mukana ja samoin sitten niin kun kello, älykello on niin kun näitä elektronisia laitteita, puhelin tietysti, no olisiko muuta, puhelin, kello, kamera, ei varmaan, mutta en nyt tiedä, mulla on muutamilla reissuilla ollut mukana tämmönen aurinkokenno, minkä saa reppuun kiinnitettyä ja täällä on USB tämmönen liitin, minkä saa sitten niinku puhelimeen tai tuohon älykelloon, niin tääkin on vähän silleen niinku keliriippuvainen, että pitää tietysti aurinko paistaa, mutta kyllä tällä kellon ja osittain ainakin puhelintakin on saanut ladattua, että täytyy nyt miettiä, otanko vielä tämän matkaan sitten noiden varavirtalähteiden lisäksi, että sitä mä vielä mietin, että montako varavirtalähdettä otan, mutta tietysti sit akut ja kaapelit lähtee mukaan ja näin. Siinä sitten aika pitkälti on niin kuin nämä tavaravarusteet, oikeastaan kaikki. Joo, mutta ennen kuin siirrytään tuohon ruokapuoleen, niin voitaisiin käydä sitten vähän pakkaamista läpi, että miten olisi hyvä rinkka pakata. En ole sillä lailla mikään ammattilainen tässä nytten, että ihan oman kokemuksen pohjalta niin kuin näytän, mitenkä itse pakkaan rinkan. Ja mä yleensä aloitan tältä alataskusta, koska sitten on helpompi pakata tätä keskiosaa, kun tänne on saanut. Täällä rinka-alaosassa on sitten rinkan sadesuoja. Mitenkäs se asettuu siellä? Täällä. Näin. Joo, eli tonne alaosaan niin mä pakkaan yleensä aina tämän makuupussin. Ja tämähän on tämmöisessä kompressiopussissa, niin tää on hyvä kiristää tänne sitten niinku napakasti, niin vie vähemmän tilaa. Näin. Aika pieneen kokoon tän sitten saa tosissaan ja tänne. Näin. Tän
tarpin. Pohjalle. Ja samoin sitten tämän ensiapulaukun tai pakkauksen. Tänne jää oikeastaan vielä aika hyvin tilaa sitten tänne niin kuin sivuille, niin sinne voi sitten laittaa, taidan laittaa tämän terveyssidepakkauksen ja sitten tämän retkipyyhkeen tänne alaosaan. Niin löytyy sieltä. Ja vaikka tonne toiselle puolelle sitten tää muovipussisysteemi niin menee siihen. Tässä on kyllä ollut tosi kestävät nämä vetoketjut tässä rinkassa. Että toistaiseksi ei ole tarvinnut pelätä niiden puolesta. Tähän mä oon pakannut tän solumuovisen sitten alle. Noin. Mulla on tässä rinkassa tämmönen avaimen perä, missä näkyy tuo lämpötila ja sitten tässä on myös kompassi samassa sitten. Sehän on hyvä, että tämä rinkan paino olisi mahdollisimman tasainen tavallaan, että ei ole sitten puolelle eikä toiselle niin kuin kallellaan, niin ei ole sitten epämukava selkäänkään. Niin mä laitan näihin isoihin taskuihin molemmille puolille noin polttonestepullot. Näin. Pitäisi mennä sitten vielä tämä tänne kanssa. Näin. No katsotaan saadaanko me mahtuu ton pullon kanssa kattilasettiä tonne, mutta pakataan sitten täältä tätä sisäosaa. No mä en nyt tässä vaiheessa ihan kaikkien ilmoja ota pois, kun mä vielä joudun tätä aukomaan, kun mä vielä mietin sitten mitkä mä laitan jalkaan ne housut. Niin. Mutta tänne tosissaan otetaan vähän jo kiinni tuosta. Pannaan tonne noi talouspaperit tonne. Näistä on astianpesuaine ja harja tai sieniä ja tuota. No mennään toistaiseksi näin vielä. No tuosta vielä. Tää voi toki tän teltan, katsotaan miten noiden ruokien kanssa käy, mahtuuko ne tonne sisälle, mitenkä. Teltan voi laittaa sit tohon päällekin kyllä. Jos tuo teltta tuolla menee, niin aina parempi. Parempi niin. Tuo meillä on tuolta nyt karata tänne. Marinol pullo. Mäpäs nyt laitan toisen näistä vesipulloista tänne sivutaskuun kanssa, koska toinen on sitten tuossa karabiinihaalla kiinni sitten tuossa olkahihnassa. Niin noin. Vessapaperi mahtuu tälle puolelle. Tuohon väliin. Noin. Käsidesit ja nää on hyvä tietysti olla silleen helposti saatavilla, kun sitten vessassa käy. Näin. Nuo menis nuo kiikarit tuonne taskuun. Noin. Liotuspullon mä paan tänne alataskuun tänne. Kartta ja kompassi nyt toistaiseksi tänne hattuun. Samoin sitten tää
aurinkokenno. Mä nyt vielä mietin sitten, otanko mä tätä vai en. No lusikat voi kanssa laittaa tänne hattuun. Tohon noin ja puukon menee tossa. Tänne tulee sitten noi kaapelit ja varavirtalähteet myös vielä sitten lisäksi. Otan nyt vielä lisäksi tosta tarpille omat nää maakiilat sivuun ja tänne oikeastaan tänne tämän puolen tänne alaosaan niin voisin laittaa nämä ja samoin sitten tän teltan tämän sitten tän maton. Tännehän jää aika paljon nyt vielä tilaa. Tästä on tää yläosa ja näin paljon on täältä vielä niinku on tilaa, mutta sitten tämähän nousee tästä näin, että tässä on aika paljon vielä sitten ruuille tilaa. Mutta tohon pitäisi vielä sitten noin kattilasetit mahtua. Kuksa ja tuo ruokalautanen ja nämä mahtuu sitten tohon niinku ulos roikkumaan. Jos ei sitten sisäpuolelle mahua. Toisaalta se on aina parempi, jos ei tarvii hirveästi ulkopuolelle pakata. Niin nuo kattilat sitten ja pannu tulisi tuonne sisälle, niin voi olla, että mä joudun sen teltan ottaa tuohon päälle, mutta ei se haittaa, se on tosi pieni. Niin. No niin, siinä olisi sitten 8 päivälle ruuat levitettynä lattialle. En ole painoja näistä millään lailla mitannut, enkä energian saantia näistä ruuista sen tarkemmin. Ajatus nyt olisi semmonen, että suurin piirtein nyt jos 2 tonnia pääsis vuorokaudessa sitten energiansaannin suhteen, että lounaaseen ja päivälliseen on yrittänyt silleen katsoa, että jos niistä tulisi semmonen 500-700 kaloria tavallaan sitten siitä koko setistä, mitä siinä sitten näillä isommilla aterioilla syödään ja tosissaan on niin kuin kaksi isompaa ruokaa ja sitten tietysti aamupalaa ja sitten noita välipalapatukoita on tavallaan ja sitten on niin kuin jälkiruoksi illalle myöskin patukoita. Mutta käydään vähän tarkemmin läpi mitä tässä lattialla on. Aloitetaan vaikka tuolta vasemmalta ylänurkasta. Siellä on näkkileipää ja voita. Voi olla, että en ihan noin isoja paketteja niitä ota, että varmaan joku 4 näkkileipää per päivä ja täytyy sitten katsoa vähän voita, että minkä verran sitä kuluisi. Sitten siellä on näkkileipien vieressä tuolla on deksaaleita. Ne on ihan hyviä semmoisia elektrolyyttitabletteja, niin päivässä sitten yksi semmonen nauttia juomaveden joukossa, niin saa siitä sitten tarpeellisia elektrolyyttejä kuitenkin kun hikoilee ja näin. No teetä on siellä paketissa nyt toistaiseksi, täytyy siitä ottaa sitten pussiin, mitä sitten nauttii. Oikeastaan mä lisään sinne vielä pari kaakaopussia. Huomasin, että oli jäänyt tohon sivupöydälle. Niin on sitten parille päivälle tommoset. No sitten siellä on niiden vieressä niin tuolla perällä niin siellä on taateleita ja sitten suolapurkin ja maustepurkin vieressä oikealla puolella karpaloita. Ja niitä on tarkoitus sitten niin kuin voin kanssa yhdessä lisätä sitten tuohon puuroon, jotka onkin sitten siinä noissa 4 pussissa. Siinä on niin kuin yhdessä pussissa 2 päivän annokset puuroa. No mennään vielä tuo nurkka tuolta kun näkyy, niin siellä on tuossa epämääräisessä pussissa tuolla valkoista jauhetta. Se on maitojauhetta, ei mitään muuta. Sitten siinä vieressä on keksiä, tuommoinen karkkipussi ja manteleita. Sitten lähtee niin kuin naposteltaviksi ja niin kuin herkkuajatuksella. Mutta sitten lähdetään taas riviä alaspäin. Tuossa puurojen alla myslipatukoita, jos haluaa aamupalan ja lounaan välissä syödä sitten. Niin on sitten tuommoiset välipalapatukat. No sitten tullaan lounasriviin. Saataisiko se tohon koko
No, käydään vaikka nyt näin. Mut siinä on niinku lounaat ajateltu sitten 8 päivälle. No, voin mä nyt vähän käydä läpi mitä tässä sinänsä on. Eli siellä taitaa olla tonnikalapasta-aineet siinä ensimmäisessä. Sitten on kinkkupasta-aineita. Sitten on noita tommosia nuudelisettejä. Siinä on hernekeittoa ja jauhelihaa. Sitten on tommonen valmis herkkusienikkeitto. Pussi. Laitoin siihen vähän lisää kuivattua herkkusientä mukaan. Sitten on tommonen kanasinihomejuustopussi ja sitten tomaattikeitto pastalla. Katoin, että noissa tommosissa valmispusseissa, niin oliko niissä vähän alle 400 kilokaloria per pussi. Eli niissä periaatteessa on niinku 3 annosta laskettu. Mutta kylläpä mä nyt syön lounaalla sitten yhden pussin sellaisenaan. Ja samalla saa sitten siitä keitosta nesteitä ja näin, kun kuitenkin on ajatus sitten juomavedet keittää, niin ehkä sitten säästyy vähän sit siltä juomaveden keittämiseltä, kun saa ruuasta sitä. No sitten lounassettien alla on taas patukkarivi. Siellä on proteiinipatukoita rivissä. Niin nämä on tarkoitus sitten syödä tuossa lounaan ja päivällisen välissä. Monesti sitten ehkä tulee syötyä tommonen, kun tullaan leiriin ja siinä sitten nappasee tommosen ja rupeaa leiriä pystyttää ja sitten vasta sen jälkeen rupeaa valmistamaan päiväruokaa. Niin, ei ole sitten ihan kuoleman nälissä siinä, niin saa vähän energiaa sitten. No sitten tuo seuraava rivi, niin siinä on päivällistä. Ja täältä vasemmalta lähetään, niin siinä on tommonen Meksikon pata. Niin vasemmalla puolella on jauhelihaa ja sitten oikealla puolella salamia. Niin käytetään 2 päivään sitten puoliksi toi Meksikon patapussi. Sitten on tuossa hoppeen värisessä paketissa on perunamussijauhetta ja siinä vasemmalla on sitten jauhelihakastikeaineet ja oikealla puolella on sitten kinkkukastikeaineet. Ja sitten siinä on pattirisottoon on aineet tuossa ja sitten on tonnikalakarriin aineet. Ja sitten tuolla toisiksi viimeinen paketti sisältää Italian pata-aineet. Nämä on noita valmispusseja, niin siinä on Italian pataa ja sitten jauhelihaa. Ja tuolla on sitten tomaattikeittoa. Niin on tarkoitus tehdä tuosta tomaattikeitosta ja pastasta ja jauhelihasta sitten semmonen tomaattipastakeitto. Eli aika simppeleitä, paljon hyödynnetty näitä tämmösiä kaupan valmissettejä, mitä sitten vähän höystellään omilla kuivatetuilla aineilla. Ja sitten täällä alarivistöllä on sitten joka päivälle tuommoinen suklaapatukka. Noi pussithan on semmosia tuplapussit, että ne pystyy niinku pesemään sitten käytön jälkeen, että tässä kohtaa tulee tietysti aina vähän semmonen muoviahdistus, kun muovia tietysti paljon tähän tulee, kun pakataan näitä tarvikkeita ja näin. Ja tietysti on ihan hyvä huomioida sitten tässä vaiheessa se, että mahdollisimman vähän roskaa tietysti viedään sinne ja aina kaikki roska, mitä sinne viedään sinne maastoon, niin tuodaan sitten itse pois. Mutta mistä pystyy jo tässä vaiheessa karsimaan, niin aina parempi. Mutta mulla on aina tapana sitten ottaa niinku parille päivälle niin sanotusti vararuokia mukaan, että jos sattuu, että syystä tai toisesta sitten vaellus pitenisi, niin otan ihan tämmösiä näitä valmiita pastapusseja. Tässä on 2 annosta yhdessä, niin tässä on niinku sitten 2 päivälle. Ja sitten puuroa lähtee 2 päivälle ja niiden kanssa sitten tämmönen mustikkavadelma Blåbandin kiisseli. Ja nyt ehkä ruppe kuvaile tässä sitten mitenkä ähräilen niitä tonne rinkkaan, mutta voin vaikka sitten laittaa valmista rinkasta kuvaa tai en, mutta veikkaan, että aika täyteen tuo rinkka kyllä tulee näistä aineista, että on siinä aina oma sumpliminen, mutta kyllä ne aina sinne on mahtunut ja näin. Mutta kommentoihan tuonne kommenttikenttään, jos heräsi jotain ajatuksia näistä
varustepuolesta ja ruokapuolesta, että oliko jotain, mitä ehdottomasti et ottaisi mukaan, tai tuliko jotain semmoista, mitä ehdottomasti sitten lähtisi mukaan, mitä ei vielä itsellä sitten varustelistassa ole. Mutta tämmönen video tällä kertaa, ja kiitos, että katsoit tänne asti videon, ja paina tykkään nappia, mikäli videosta tykkäsit, ja ota kanava seurantaa, mikäli et ole vielä ottanut ja sisältö miellyttää. Ei muuta kuin seuraavaan videoon. Moikka!